Eli taas ollaan puhumassa tästä Mr. Dynamo Theater 3000 jutusta, joka tarkoittaa siis sitä, että Dynamossa esitään leffa. Meillä on kaksi screeniä, joilta se näkyy, tosi hyvä äänentoisto, ilmasta popcornia, kaikenlaista juomaa plus sitten yksi leffadrinkki. Ja sitten nyt ensi kerralla näytetään tämmöinen vähän vanhempi leffa. Ja meillä on mukana vieraana, koska tämä on tämmöinen aika niin kuin näyttelijävetoinen elokuva, niin Mikael Haavisto, ammattinäyttelijä, tuttu esimerkiksi Varissuo-musikaalista. Joo. Mikael on, kun tulee lavalle, niin me varmaan keskustellaan vähän siitä, että millä tavalla tämmöinen erittäin näytelmällinen ja näytelmään perustuva elokuva, niin miten siihen voisi niin kuin näyttelijän kannalta, tai millä tavalla näyttelijä esimerkiksi valmistautuu tämmöiseen elokuvaan ja minkä tyyppistä se on se tuommoisten pitkien dialogikohtausten tekeminen esimerkiksi. Muuten niin elokuvassa tosiaan mennään tuonne 90-luvulle taaksepäin. Meillä on pari elokuvaa ollut, jotka on ollut tämmöisiä hyvinkin tuoreita tapauksia. Tämä on enemmän tämmöinen näytelmäelokuvan klassikko. Merkittävä muun muassa siinä mielessä, että kaikki nämä pääosa esiintyjät, jotka siinä on, jotka ovat kaikki miehiä, niin ovat edelleenkin yhtä lukuun ottamatta, joka nyt on valitettavasti jo kuollut, niin ovat edelleenkin olleet tapetilla tavalla tai toisella. Eli he ovat edelleen tosi kovia nimiä sekä hyvässä että pahassa tuolla Amerikan maalla. Joo, ja se pahassa aiheutti, mä en tajunnut, että yksi heistä oli kuollut, se pahassa aiheutti tuon mun äskeisen epämääräisen hymyn, joka ei sopinut siihen tietenkään, että puhutaan kuolleista näyttelijästä, mutta tämä yksi näyttelijä tosiaan on ollut hyvinkin tapetilla. Hyvinkin tapetilla ja monella absurdilla tavalla ja totta kai erittäin ikävillä tavoilla. Joo, ja koska kyseessä on tämmöinen mysteeriteatteri, niin me ei nyt tässä kerrota tätä elokuvan nimeä, mutta tuossa alapuolelle laitetaan linkki elokuvan traileriin, että mikäli haluatte niin sanotusti spoilata itseltänne yllätyksen, niin voitte napauttaa sitä linkkiä, katsoa siitä trailerin, tietää mitä olette tulossa katsomaan, jos haluatte tulla katsomaan Summamutikassa, niin jättäkää napsauttamatta. Kyllä. Eli 27. päivä keskiviikkona kello 19 meillä aukeaa ovet. 19.30 alkaa vasta leffa. Ja tosiaan siinä on se keskustelutilaisuus, että leffan jälkeen toivotaan, että yleisö osallistuu. Viimeksi osallistui tosi mukavasti, oli hauskaa jutskata. Ja vähän semmoisia teemoja käydään läpi tämän näytelmällisyyden ohella sitten, että koska tämä elokuva käsittelee sen tyyppisiä asioita, jotka johti sitten tähän meidän maailmanlaajuiseen viimeiseen finanssikriisiimme, niin mietitään vähän, että millä tavalla tämmöinen 20 vuotta sitä ennen käsikirjoitettu teos, millä tavalla se voidaan nähneen sitä, että mitä on tulossa. Mutta joo, tulkaa paikalle. Täällä tarjolla hyvää viihdettä monella eri tavalla ja herkullisia juomia. Tervetuloa. Manamana.